No niin. Nyt se alkaa se. No niin, tehdään papa. No niin, kuunnelkaa nyt kaikki. Pappa kun tulee tähän, niin ei paljasteta sille yhtään mitään vielä. Niin, koska tämä papalla olisi suhteen, että tänään me juhlimme niitä. Pappa kun tulee tähän, huudamme kaikki onne. Yllätys. Juhlissa on hauskaa, mutta sinä olet haisunut sitten kunnolla. Juuru. Ihoho. Niin. Kyllä, kyllä. Kipii. Muumipapan synttärit on hauskoja. Isä tulee varmaan ilahtumaan. Synttäreistä epäilen. Hei, nyt kaikki riviin järjestetään. Miten me voidaan käydä riviin? No, ihan helposti. Nyt kaikki riviin ennen kuin pappa tulee. Se voi olla ihan milloin taas sieltä. Mutta haisulia ei kyllä näy kamerassa. No niin. Yllätys, kultaseni. Mitä? Paljon onnea. Paljon onnea. Paljon onnea, pappa. Paljon onnea. Onneksi olkoon, isä. Kiitoksia. No onneksi olkoon kultaseni. Onneksi olkoon muumipappa. No kiitos. Onneksi olkoon muumipappa. No kiitos haisuli. No pappa, onneksi olkoon. Miltäs tuntuu olla 54?
No, ensi vuonna 55. Niin. Olisiko se 53? Kumpi sen oli? Ihan samaa minulle. Onneksi olkoon muumipappa. Kiitos. Onneksi olkoon muumipappa. Kiitos. Tuutikki. No, onneksi olkoon nyt minunkin ja myyn puolesta. No kiitos mymmeli. Ja kiitos muumipeikki. Onneksi olkoon muumipappa. Kiitos Nipsu. Kiitos teille kaikille. No, onko tässä jotain? Eikö pitäisi syntymäpäivä malja nostaa? No, vähän harmittaa, kun Fredriksson ja Hosuli ja Juksu eivät päässeet syntymäpäiväjuhliin. No, isä on jossain, en tiedä. Mutta eikö tämä ole parempi näin? No, synttärit menevät nyt pikkasen myöhään, mutta ei se mitään. Juhlitaan sitten, kun on kunnolla aihetta juhliin. Mutta kiitos teille kaikille. Onnitteluista. Ai jaha, selvä.